Normal. Mä tunnen se sun mui. Sano sille hei. Iso nenä, pieni mahku. Sano sulle heippa. Iso nenä. Sun äitiltä pesä. Se sheikkaa mulle. Mitä sä veikkaat mulle? Ai. Nuori mahku trackin. No mitä sä veikkaat? Tää biisi bänga. Vittu tää on meidän keikka. Tää on meidän viidakko. No mitä sä veikkaat? Nuori Tarzan flow. Kuuluu se muille slimille sheikkaa. Mun kaulakoru on kultaa. Tuo viidakko multa. Se laittoi X-tällaista päälle. Se sanoo heitä on kulta. Nuori viidakko flow. Mä panon muskel pulla. Mä liikun niinku gorilla. Voi tulla ikinä rulla. Nyt on mun puki. Me täyttää vammaistuki. Massi tulee from Kela. Ime mun mela. Lumes kape mä pela. Veli maksa mun velat. Teijät mä kastan. Kokaiini mä lastan.